Hämeen asuntovälitys palvelee asuntoasioissa yli 20 vuoden kokemuksella ja paikallistuntemuksella Nokian keskustassa Välikadulla. Tässä viikon kohteitamme. Siistikuntoinen omakotitalo Haavistolla. Tässä 50-luvun talossa on asuintilat yhdessä tasossa. Lämpökeskus on uusittu 2004 ja keittiö sekä pesuhuone 90-luvulla. Ensimmäisen kerroksen heti vapaa yksiö, hyvien hiihto- ja ulkoilumaastojen läheisyydessä Ilkan alueella. Tilava ja hyväkuntoinen kolmio Koskenmäessä. Ensimmäisen kerroksen asunnossa on iso keittiö ja kylpyhuone sekä lasitettu parveke. Yhtiöön on tehty putkistosaneeraus. Isommallekin perheelle sopiva omakotitalo Harjuniityssä. Vuonna 1984 rakennetussa talossa on uusittu keittiö, autotalli ja ulkorakennus, jossa muun muassa Anopille talviasuttava huone. Lisätietoja yrityksestämme ja kohteistamme saat osoitteesta uuteenkotiin.fi. Hämeen asuntovälitys. Lupa välittää.